Moikka moi! Kurkkaillaan tänään taas tähän Project Uusitapin pariin. Ja aloitetaan tuttuun tapaan loppuneista, joita on peräti 7 kappaletta, jos oikein tässä katselin. Ja aloitetaan ensin näistä parista kasvotuotteesta. Eli sain loppuun tämän Favoran pehmeä puhdistusvaahdon. Ja tätä käytin aamuin ja illoin. Sitten oli tämä Nivean kuorinta ja tätä käytin iltaisin. Sitten yksi hiustuote, Oriflamen vanhan ulkoasun omaava CC Cream, tämmönen vähän niin kuin selvityssuihke, mutta tällä oli sitten tämmöistä kaikkea 10 eri tarkoitusta. Itse lähinnä käytin siihen, että niin kun selvittää hiukset, ja tässä oli vähän semmoinen kampaamainen tuoksu. Loput onkin voiteita, eli Avonin Wildberries and Pomegranate vartalovoide. Sitten Ritualsin vartalovoide. Tämä oli yllättävän riittoisaa ja oli tosiaankin ihan semmoista kunnon voidetta. Sitten viimeinkin loppui tää Soillan Hungry Hands. Onko tää nyt viime joulun vai sitä edellisen joulun kausi juttu? Voi ehkä tosi löytyä vieläkin. Mutta tähän oli tosi iso 90 millin käsivoide. Ja tää tuoksui vaniljalle ja piparkakuille. Tosi otollinen näin kesäaikaan. Ja sitten Avalin Planet Spa Treasures of the Desert. Ja tää oli tosi semmoista paksua voidetta, mikä yllätti, ja luinkin siitä yhdestä toisesta blogista, niin tiesin tämän sitten ottaa yökäyttöön. Sitten nämä, mitä nyt on käytössä, niin voisin näyttää tämän kasvojen puhdistusjutun, eli Sepamedin Deep Cleansing Foam, syvä puhdistava puhdistusvaahto. En ainakaan vielä huomannut mitään ihossa mitään semmoista huomattavaa muutosta. Ja tähän en voinut merkata nyt tuota käyttöastetta, koska tästä ei valitettavasti näy läpi. Mutta tämä on semmoinen, tuoksu on semmoinen aika sairaalamainen, kun on tietääkseni ihan hajusteeton. Mutta vähän semmoinen, on tämä joku parfyymi, mutta vähän kumminkin semmoinen sairaalafiilis tulee tuoksusta mieleen. Sitten kasvosuihkeena on tämä Favoran, ja tätä on käyttänyt lähinnä iltaisin, ja jos muistan, niin aamulla sitten ennen kuin laitan serumit ja nuo, niin tuossa näkyy käyttöaste. Tasaan vähän Eli tuossa on just tuossa alimmaisten viivojen kohdalla. Ja tuossa on ihan kiva tuo sumu osio. Sitten viime kerralla unohdin tähän laittaa tuon käyttöasteen, mutta nyt ollaan menossa tuolla. Eli tähän on 400 millin pullo, eli olisiko 1/3 jo käytetty. Ja tää on saatu Bussadorin kautta testiin. Sitten tähänkin unohdin viime kerralla laittaa merkinnän. Mutta nyt ollaan menossa täällä. Ja kyseessä on L'Orealin Hydra Genius Aloe Water. Tämä on tosi riittoisa. Ja tähän on sovi oikeasti kuivalle ja normaalille iholle. Mutta vaikka minulla on tämmöinen seka iho, rasvoittuva iho, niin kyllä silti iho on tästä tykännyt, eikä ole tullut mitään vastaväitteitä. Sitten hiussuihkeena on tämä vanhanmallinen pullo Biotselin Aina hoito- ja selvityssuihke. Tämähän on normaaleille ja kuivalle hiuksille tai kuiville hiuksille. Ja täältä näkyy just tuo pieni tirkitysreikä, ja tuossa kohdin ollaan menossa. Ja tätä tosiaankin on muutaman kerran kerennyt jo käyttää. Ja tässä on tuoksu vähän semmoinen kielon tyylinen, eli aika semmoinen voimakas. Tai ei voimakas, mutta semmoinen ärmäkkä kukkaistuoksu. Sitten kuorintana käytän itse asiassa kahta tuotetta.
mutta toinen on aika raju, niin sitä ehkä tulen käyttämään harvemmin. Mutta tätä Avonin Tea Tree and Cucumber kasvukuorinta on nyt käyttänyt joka ilta, vaikka tässä lukee, että pitäisi käyttää 1-2 kertaa viikossa, mutta minun iho on tosiaankin sekaiho, rasvoittuu ja niin edelleen, niin ei ole mitään tuumannut, vaikka on tätä joka päivä käyttänyt. Ei tullut mitään ongelmia. Sitten otetaan nämä vartalo- ja käsivoiteet. Vartalovoiteena on toisena vaihtoehtona taas vaihteeksi Oriflamein Loving Care-sarjan Multipurpose Cream. Ja tätä voi tosiaankin käyttää sitten vaikka kasvoille. Tämä sopii vähän melkeinpä mihin vaan. Ja tämän verran on tullut käytettyä sitä jo. Ja nämä on yleensä, tai ainakin minulla on mitään sattu, nämä purkit, nämä on aika täyteen pakattuja. Tai täytettyjä, että tätä voidetta on melkein tämä purkki täynnä. Sitten toisena vaihtoehtona on Avonin Green Tea Body Lotion. Tämä on tämmöinen jättipönikkä 400 milliä. Ja jos tykkäätte Body Soapin Vuchi Green Tea sarjasta, niin tämä on aika lähelle sitä, ei ehkä niin teemainen, mitä se Body Soapin, mutta aika lähelle kumminkin päästään sitä Vuchia tämän kanssa. Nämä on tosiaankin sellainen vihreä tuoksu. Koostumus on taas saman kuin se aikaisemmat, onkohan pari purkkia käyttänyt sitä sinistä sarjaa, missä on sitä maitoproteiinia, niin tämä on tosi juoksevaa koostumukseltaan. Eli jos ette tykkää semmoisesta tönköstä rasvasta, niin kannattaa noita kokeilla. Sitten kaksi käsivoidetta. Avonilta uusi Cocktail Collectionin Raspberry and Cassis, eli vadelmaa ja musta herukkaa. Tämä on vähän semmoista hempeän pinkin väristä ja tuoksuu tosi marjaisilta. Ehkä paras kokoelma pitkään aikoihin Avonilta. Sitten taas joulutunnelmissa Body Soapin tyyliin, eli Vanilla Chai käsivoide on meillä käytössä. Ja tämä tuoksuu ihan piparkakuille. Ja itse asiassa eilen tuli mieleen, että jos olette syönyt viipuririnkeliä, niin tässä on aika lailla myös sen tyylinen tuoksu. Veikkaan, että kardemummahan se varmaan just tässä sitä on, niin tekee sen. Sitten vielä näitä muita, eli päivä- ja yövoide. Eli ne on taas nämä Body Soapin vitamin E-sarjan. Tässä on yövoide. Tätä on itse asiassa nyt käyttänytkin, niin täällä näkyy tuo pohja. Eli tavallaan pannutettu on tämä jo. Ja sitten tätä taas en ole tätä päivävoidetta käyttänyt, kun käytän yhtä toista pois, niin tällä nyt ei tapahtunut oikeastaan mitään. Ja tässä on sitten se päivävoide, eli on käyttänyt Essential My Skin Mattifying Cream Combination Skin päivävoidetta. Tämä on tosi vanha, ei varmaan enää edes saa Essentialta. Ja vielä sitten seerumi Optimals Oriflameiltä. Tämä varmaan kohta alkaa vedellä viimeisiään. Tuolla näkyy, missä kohti on raja, eli se menee tästä ja kaartaa vähän tuonne ylöspäin. Ja sitten vielä löytyy tältä puuteri, eli Essensen All About Matte Waterproof Fixing Compact Powder. Ja se näyttää tältä. Ja siinä tulee aina puutereissa pannu vähän tuohon keskivaiheen kohdalle ja siitä tunne niin kuin ylöspäin, kuten tässäkin, mikä on ihan hauska havainto. Ja sitten viimeisenä tämä Jeffree Star Cosmeticsin Velour Lip Scrub. Tämä oli se orangisoida tuoksu. Ja nämä on tosi riittosia. Mulla ei edes enää pohja, enkä vielä edes pohjaan osunutkaan. On yrittänyt käyttää tätä mahdollisimman tiiviisti, mutta tätä vaan ei kovin paljon tarvitse. Vaikka jos toki haluaa tuhlata, niin voi sitä kouraista vaikka isommankin osan tästä, mutta
riittäisi on hintaansa nähden. No on muistaakseni, onko näitä 500 euron kieppeillä tämmöinen purkki? Eli siihen on tosi riittoisaa. Ja tässä on kumminkin 30 grammaa. Mutta semmoisia tuotteita tällä kertaa. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi!